Vetämällä tuli tämmönen, saatana. Vittu. Joku lirppi kiusaa minua. Mikäs mörkö täällä? Sehän on tasan 3 kiloa. Ei, saatana. Frokin perässä tuli ja nappasi. Suunnilleen samoja pitää. Keli on mitä mahtavia. No niin, se lähti hyvin. Tuahtella joku saatana sintti. No niin. Iskihän se sieltä. Nyt otti tuohon savakekeaariin. Minä olis pyynniä. Minä olis puun pikkusella vihreällä jiki tuommoisella hännällä. Monesti saattaa seurata tähän venneen ympärille tätä frogia, niin sitten pitää aina koettaa tästä, niin ihan tullaan pikkusen pomputtelilla ja no niin, aika nätisti otti. Tuommoista pikku näpyliikettä vaan tuossa, satana, niin sieltähän se tuli tuo hauki. Tai tähän ruokakalaan. Pienelle 2 kiloa.